Moi! Eli mä ajattelin tehdä tämmöten ns. Ei niin positiivisen videon, eli storytimen. Ja mä en halua nyt ruveta selittelemään yhtään mitään enempää, niin mä voin aloittaa. Eli tää tapahtui 2 vuotta sitten, kun me oltiin Tallinnassa. Eli me oltiin niinku tultu laivalla ja jäätiin hotelliin. Mä lähdin sieltä hotellilta illalla kävelylenkille. Eli iltalenkille, koska mä tykkäsin silloin käydä iltalenkillä just tämmöisissä paikoissa, mistä mä en hirveästi mitään tiennyt. Niin mä kävelin siellä ja sit kun mä olin tulossa pois, niin yksi auto tuli mua vastaan. Ja siellä sitä autoa ohjasi miespuolinen henkilö. Ja sitten se pysähtyi siihen lähimmäiselle bussipysäkille, eli aika lähellä sitä paikkaa, missä mä kävelin. Mä lähdin vaan vähän nopeintaan kävelytahtia, koska mua ei hirveästi kiinnostanut se. Sitten se avasi oven ja huusi jotain. Sitten se näytti, että sillä oli 2 karkkipussia ja rahaa. Ehkä joku 10. Ja sitten se rupesi vielä enemmän huutelemaan jotain. Mä en kiinnittänyt huomioon ja lähdin pois. Tietty mä olin vähän paniikissa siinä kohtaakin jo. Sitten kun se mies oli siinä, niin sitten se rupesi huutamaan tiukemmalla äänellä jotain, että varmaan jotain tuu tänne. Mut se oli siis eri maalainen, niin mä en ymmärtänyt yhtään mitä se puhui. Joten mä kuvittelin, että se sanoi jotain tuu tänne ja näytti puukkoa siitä ikkunasta, koska silloin se oli vaan avannut ikkunan ja sulkenut oven. Niin sit se näytti puukkoa ja lupasi käynnistämään autoa. Mä lähdin vaan nopeintaan kävelytahtiin. Mä juoksin ja olin ihan täysin paniikissa. Ja sitten se mies lähti ajan mua niin takaa autolla. Ja mä hyppäsin lähimpään pieneen kujaan, joka oli kyllä aika likainen, mutta mä en siitä välittänyt siinä kohtaa, koska mä olin niin paniikissa. Ja sitten se ajoi sit ohi. Mä lähdin hotellille takas ja mä menin sinne hotellihuoneeseen. Mä en sanonut mun vanhemmille yhtään mitään, vaikka mä näytin itkeneeltä ja panikoituvalta. Mä olin silloinkin vielä paniikissa, mutta vähän rauhoituin. Ja itkevältä mä näytin, tai kun mä itkin, niin mä näytin ihan sillä että mä olin itkenyt. Ja sitten mun vanhemmat kysyivät, että mikä sulla on hätänä, niin mä sanoin, ei mikään, mulle vaan se oli ikävä kotia. Ja sitten mä oltiin siellä se viimeinen yö ja lähdettiin takas laivalle päin. Niin mä näin sen saman auton ja sen saman miehen autosta. Kun meillä oli auto siellä Tallinnassa, niin mä näin sen saman miehen siellä autossa aika läheltä paikkaa, missä se oli sen tehnytkin. Niin tällä kertaa se oli yrittänyt houkutella jotain mun vanhempaa henkilöä. Joten, että mä en onneksi joutunut siinä mitenkään pahempaan käsittelyyn tai yhtään mitään. Ja se on hyvä, koska muuten mä en olisi tässä välttis. Mutta kiitti kun katsoitte. Jos tykkäsitte, painakaa peukku ylös. Jos ette tykännyt, painakaa vaikka peukku alas. Tilatkaa mun kanava, jos ette ole vielä tilannut. Ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!